Jos minä saisin päättää, minun kunnassani olisi viihtyisä keskusta, laadukas ja monipuolinen koulutus sekä mahdollisuudet harrastaa. Jos minä saisin päättää, niin kunnassani olisi vielä enemmän vaikutusmahdollisuuksia nuorille ja laaja nuorisotilaverkosto. Jos minä saisin päättää, kunnassani olisi enemmän pyöräteitä ja nuorisovaltuustolla olisi pysyvä ja varma paikka kaikissa lautakunnissa. Om jag fick bestämma skulle vi ha ett attraktivare centrum i Åbo även på vintertid samt kollektivtrafik som man vill och inte måste använda.